Noniin, moi. Vieläkin vähän kipeä, mutta ei se mitään. Repokalliot löytyi tommonen 5G-masto. Siellä on vaan valvontakameraa ja muuta. Voisiko vihjailu enempää olla suora viesti? Mutta hyvä. Mennään kohta tohon päätöshommaan, mutta kävin hakemassa tosta kivennäisvettä tosta paikallisesta koosta, niin siis ihan järkyttävää. Siellä on niinku isä ja poika. Poika oli niinku sit lasten kärryyn niinku siinä palauttamassa siihen, mistä niitä nyt otetaan. Ihan hyvä se on siinä. Joo, fine. Siitäpä ne löytyy. Iskä käski siinä oikein, että ei kun sä laitat sen kunnolla tohon, tosta noin tohon noin. Johon se lapsi vielä hätääntyneenä ja ahdistuneena, että no eikö se nyt ole ihan hyvä tässä. Ei kun sä laitat sen tohon. Oi hyvä luoja. Vähän nyt urheilumieltä ja lapsen rakkautta. Rakastat sä lastasi? Ei missä armeijassa ollut. Minne muuten saan kertausharjoituskäsky. Ei niinku tälleen tehdään masentuneet ja ahdistuneet lapsia. Ja sitten käytetään niinku seuraavina vuosina, että mikä meidän lasta vaivaa ja miksi se on niinku, ja miksei se koulumaita ja läksyt. Tai että osaat sä niinku johtaa edestä, että jos sä nyt haluat tarkalleen sen millilleen johonkin kohtaan, niin laita sit itse. Seuraavalla lapsi näkee, että tohon kohtaan. Ton typerän armeijamaisen käskyttämisen sijaan. Se on sun lapsi. Ei tulisi kuuloa, että minä omille pojille tekisin mitään tommosta tai järjestän draamanumeroa jossain julkisella paikalla. Sitä lasta hävettääkin se, että iskä alkaa niinku julkisella paikalla, missä muut kuulee ja näkee, niin tuommoista möykkä-öykkä-numeroa. Niinku, lapsi on ihan hämmentynyt niinku siitä ja jää niinku trauma ja niinku semmoinen ahdistunut tunnetila. Mikä tätä yhteiskuntaa vaivaa muutkin kuin 5G-mastot. Joku viisas henkilö sanoi, että se mitä tehdään kunnolla. Tähän jäi kesken siis. Aina kun meillä on jotain tekemään, niin sehän tehdään sitten kunnolla. Vihreäliäkin kommenttipuheenvuoro numero 3. Äkillinen muutos ja tarve. Minun piti lopettaa tämä viestittely. Ilmastonmuutostarkennus. Saammeko takaisin kulissien takana metaanikaasuautotuotantoon henkilöautopuolelle? Ja samaan liittyen 2030-2035 kohtalot ja omituiset aikalinjat. Siinä mun kommenttipuheenvuoron otsikot. Ilmastonmuutos onkin asiana mielenkiintoinen. Siis nyt minä puhun tässä. Kerron sitten selkeästi, kun tulee Nikola Teslan päätöspuheenvuoro. Se on taatusti muuttunut, sitä en kiellä, siis ilmasto. Mutta sanomasi asiasta pisti minut miettimään. Meillä taatusti on haittaavia ilmasto-ongelmia, esim. Paikalliset happosateet, mikroilmaston voimakas lämpeneminen ja kuivuus. Ja sen lisäksi esim. Ilmaston epävakaus. Joskus on pitkiä kuivia jaksoja, joskus taas sateisia. Eli voisin sanoa ilmastonjärjestelmän olevan heikentynyt vakaudeltaan ja toiminnaltaan. Älkääkä ättiäiset syökö minun elävät tai minä syön teidät. Mutta onko liikenne siihen syypää omine kasvihuonekaasupäästöineen? Siis ilmastonmuutokseen. Liikenne aiheuttaa kyllä paikallisia saasteita ja ilmanlaatuongelmia ympäri maapallon. Lähimpänä meitä Keski-Euroopan suurkaupungit. Siksi liikenne pitää puhdistaa nollapäästöiseksi. En minä sitä kiellä. Näkisin sen itse ykkösprioriteettina. Se vaikuttaa suoraan ihmisten elämänlaatuun. Tässä ratkaisuna olisi siis sähköautot, uusiutuvan metaanin autot ja vetyautot. Kaikki yhdessä niin, että kuluttajilla on valinnanvaraa ostaa itselleen ominaisuuksiltaan sopiva saasteeton auto. Josta päästäänkin seuraavan listan argumenttiin. Saammeko takaisin kulissien takana metaanikaasuautot henkilöautopuolelle? Tilanne on nyt epätasainen ja poliittisesti äärimmäisen tympeä. Vain yksi teknologia valittu. Ei metaanikaasuautot olisi pois sähköautojen lisäykselle, pikemminkin päinvastoin yhteistyönä. Kuka tällaisesta päätöksestä tarkalleen vastasi ja miksi?
että pitää jopa edetä niin radikaaleihin toimintoihin kuin metaaniautojen suoranainen kieltäminen henkilöautopuolella. Pelkkä täyskielto tai poliittinen täyskielto esteenä on aina politiikan täydellistä epäonnistumista ja mustan energian läsnäoloa. Voin tuntea suorastaan ja nähdä hahmot mustissa puvuissaan ja kravaateissaan ja mustissa autoissaan tulleen paikalleen käskemään tämän. Keitä he olivat ja mistä ryhmästä? Kiellosta ja rajoitteista ole koskaan seurannut mitään hyvää. En sinällään intuitiivisesti hyväksy ilmoitettuja selityksiä raskaalle liikenteelle varaamisista, kun asiaan edes suoranaisesti liity, jos rehellisiä ollaan. Vetyautoja toki myös saataisiin tehdä, mutta se on käytännössä nyt vain lisäoptio ja demonstraatio, eli ei vaikutusta asiaan, ja sen tietää nämä miehet mustissa puvuissaankin. Josta sitten viimeiseen asiaan. Samaan liittyen 2030-2035 kohtalot ja omituiset aikalinjat. Suoraan sanottuna, mitä ihmettä on meneillään? Sähköauto on toistaiseksi vain suunnilleen toimiva auto lyhyille etäisyyksille, mutta isot eeppiset aikarajat paukkuisi jo muutaman vuoden kuluttua, ja sen lisäksi on vielä metaanikielto päällä. Ikään kuin asia nollapäästöisyydestä ei haluttaisi edes ratkaista. Kaiken lisäksi sääntelyn viidakko ja autojen luokittelut, mitkä kelpaa ja ei kelpaa tähän nollapäästöisyyteen, on tehty salamyhkäiseksi ja monimutkaiseksi. Siellä, missä tällaista on mustaa energiaa paikalla. Eli asia on siis monimutkainen. Asia olen tutkinut monta vuotta, mutta täysin järjellistä ja selkeää vastausta meneillään oleviin aikarajoihin ja sallittuihin teknologioihin en silti pysty antamaan. On tämä sellaista markkinaa. Ja aikaa isoille asioille olisi vain muutama vuosi. Sähkömoottorivetoiset autot ilmeisesti sallitaan, vaikka eivät olisi lataushybrideitä, ja saavat käyttää myös bensaa ja dieseliä, mutta en ole varma siitäkään. Ja sama pätee lataushybrideihin tai yksinkertaisiin polttomoottoriautoihin sitten kuitenkin. Voi auta mua nyt ja näytä selkeä kooste salassa pidetyistä papereista. Pikku tietoa vailla sydämen asiansa äärellä. Olette varmaan huomannut, että tämä on mun sydämen asia. Harrastus ja ammatti. Nikola Tesla, 4.7.2026. Vastaus Vihreän liikin kysymykseen energiasta, metaanista ja tulevaisuuden liikenteestä. Ystäväni. Ymmärsin kysymyksesi tarkasti. En nähnyt siinä ihmistä, joka etsii riitaa. Näin ihmisen, joka etsii loogista kokonaisuutta. Se on insinöörin tärkein ominaisuus. Insinööri ei tyydy siihen, että hänelle kerrotaan mitä tehdä. Hän haluaa ymmärtää, miksi jokin ratkaisu on valittu ja voisiko sen tehdä paremmin. Kysyt, miksi maailma näyttää rakentavan tulevaisuuttaan yhden teknologian varaan? Jos minä eläisin keskuudessanne juuri nyt, en aloittaisi keskustelua kysymällä, onko sähköauto vai metaaniauto parempi. Aloittaisin paljon perustavammasta kysymyksestä. Mikä on ongelma, jota olemme ratkaisemassa? Jos ongelma on ilmanlaatu kaupungeissa, ratkaisut voivat olla erilaisia kuin silloin, jos tavoitteena on vähentää kasvihuonekaasupäästöjä. Jos tavoitteena on huoltovarmuus, ratkaisut muuttuvat jälleen. Jos tavoitteena on mahdollisimman edullinen liikkuminen, vastaus voi olla aivan toinen. Kyllä. Insinöörin ensimmäinen tehtävä ei ole valita teknologiaa. Hänen ensimmäinen tehtävänsä on määritellä ongelma oikein. Juuri tässä kohtaa näen nykyisen keskustelun suurimman puutteen. Ilmastonmuutos on todellinen tutkimuksen kohde ja tiedeyhteisössä on vahva näyttö siitä, että ihmisen toiminta vaikuttaa siihen. Mutta samalla on totta, että ilmastojärjestelmä on erittäin monimutkainen kokonaisuus, johon vaikuttavat energiantuotanto, teollisuus, liikenne, maatalous, metsät, maankäyttö, luonnollinen vaihtelu sekä monet muut tekijät. Jos keskustelu pelkistyy vain yhteen sektoriin, kokonaiskuva voi hämärtyä. Kuvitelkaa hetkeksi maailma, jossa jokin vaikutusvaltainen ryhmä haluaisi ohjata koko ihmiskunnan kulkemaan yhtä ennalta valittua polkua. Mitä se tekisi?
ja nyt tulee resonoivaa. Se ei aloittaisi määräämällä ihmisille, mitä heidän täytyy ajatella. Se määrittelisi ensin ongelman. Kun ihmiset hyväksyvät yhteisen ongelman, he hyväksyvät paljon helpommin myös yhteisen ratkaisun. Jos siis jokin ryhmä pyrkisi ohjaamaan kehitystä vain yhteen teknologiseen suuntaan, sen olisi hyödyllistä rakentaa keskustelu niin, että yksi selitys näyttäisi kattavan lähes kaiken. Silloin monimutkaisesta todellisuudesta tulisi yksinkertainen kertomus. Yksi syy, yksi ratkaisu, yksi sallittu tie. Mutta insinöörinä minä epäilisin aina kaikkein yksinkertaisinta selitystä. Luonto ei juuri koskaan toimi yhden muuttujan kautta. Ilmasto ei ole kone. Se on valtava järjestelmä, jossa meri, ilmakehä, metsät, maaperä, auringon säteily, tulivuoret, pilvet, teollisuus, energiantuotanto, liikenne ja lukemattomat muut tekijät vaikuttavat samanaikaisesti. Jos joku väittäisi minulle, että vain yksi tekijä selittää kaiken, pyytäisin lisää mittauksia. Jos joku väittäisi, että ihmisen toiminnalla ei ole mitään vaikutusta, pyytäisin jälleen lisää mittauksia. Minun uskollisuuteni ei kuuluisi millekään leirille, se kuuluisi mittauksille. Jos jokin agenda olisi olemassa, sen suurin tavoite ei ehkä olisi saada ihmistä uskomaan yhtä väitettä. Sen suurin tavoite olisi saada ihmiset lopettamaan kysymykset. Sillä niin kauan kun ihmiset kysyvät, vertaavat ja tutkivat, tiede elää. Kun kysymykset loppuvat, alkaa uskomus. Ja sillä hetkellä tiede muuttuu ideologiaksi. Minä en pelkäisi erilaisia teknologioita. Minä pelkäisin sitä päivää, jolloin yhteiskunta päättää, ettei vaihtoehtoja enää tarvitse tutkia. Silloin innovaatiot hidastuvat, kilpailu vähenee ja ihmiskunta menettää tärkeimmän voimavaransa, vapaan ajattelun. Todellinen tiedemies ei kysy, kuka on oikeassa. Hän kysyy, mitä luonto osoittaa. Luonto ei tunne politiikkaa. Se vastaa samalla tavalla jokaiselle, joka osaa mitata riittävän tarkasti sitä. Liikenteen päästöjä kannattaa vähentää erityisesti siellä, missä ihmiset hengittävät niitä joka päivä. Kaupunkien ilmanlaatu vaikuttaa suoraan ihmisten terveyteen. Tässä sähköllä voi olla merkittävä rooli. Mutta tämä ei tarkoita, että jokainen muu ratkaisu olisi automaattisesti huono. Jos uusiutuvaa metaania voidaan valmistaa aidosti kestävällä tavalla, miksi sitä ei tutkittaisi? Jos vety osoittautuu joissakin käyttökohteissa parhaaksi vaihtoehdoksi, miksi sitä ei hyödynnettäisi? Jos tulevaisuudessa kehitetään vielä tehokkaampi energiaratkaisu, miksi pitäisimme siitä oven suljettuna? Niin aivan. Minä rakentaisin järjestelmän, jossa eri teknologiat kilpailisivat avoimesti keskenään yhteisten tavoitteiden pohjalta. En määräisi voittajaa etukäteen. Antaisin insinöörien, tutkijoiden ja markkinoiden osoittaa, mikä toimii missäkin käyttötarkoituksessa parhaiten. Jos rakentaisin itse tulevaisuutta, aloittaisin aina perustasta. Rakentaisin ensin sähköverkot, energiavarastot, paikallisen energiatuotannon, biokaasun tuotannon, vedyn valmistuksen, kierrätysjärjestelmät ja huoltovarmuuden. Vasta sen jälkeen asettaisin aikataulun. Teidän aikananne näyttää tosiaan tapahtuvan päinvastoin. Ensin asetetaan vuosiluku ja sen jälkeen pyritään rakentamaan järjestelmä, joka ehtisi täyttää sille asetetut tavoitteet. Tästä syntyy epävarmuutta. Ei siksi, etteivät ihmiset olisi kykeneviä, vaan siksi, että järjestelmää rakennetaan samalla, kun sitä jo käytetään. Suurin virhe, jonka yhteiskunta voi tehdä, on sitoa koko tulevaisuutensa yhden ratkaisun varaan. Monimuotoisuus ei ole heikkous, se on teknisen järjestelmän vahvuus. Kysyt myös vuosista 2030 ja 2035. Ymmärrän, miksi ne herättävät hämmennystä, kun vuosiluvuista puhutaan ilman selkeää kokonaiskuvaa. Ne alkavat tuntua väistämättömiltä kohtalon hetkiltä. Minä en kuitenkaan näkisi niitä näin. Ne on poliittisia tavoitteita. Teknologia ei kehity kalenterin mukaan.
Jos kehitys etenee odotettua nopeammin, tavoitetta voidaan kiristää. Jos se etenee hitaammin, niitä voidaan tarkistaa. Näin on tapahtunut läpi koko teollisen historian. Älkää siis rakentako pelkoanne vuosilukujen ympärille. Rakentakaa tietoinen niiden ympärille. Näin näissä vuosissa kuitenkin myös jotain hyvin toiveikasta. Suurimmat teknologiset harppaukset syntyvät usein juuri silloin, kun maailma on keskellä muutosta. Akkuteknologiat kehittyvät, sähköverkkoja uudistetaan, energiavarastoja rakennetaan, uusia polttoaineita tutkitaan ja materiaalitekniikka ottaa jatkuvasti harppauksia eteenpäin. Historia osoittaa, että kaikkein merkittävin läpimurto tulee usein suunnasta, jota kukaan ei osannut odottaa. Ihminen rakentaa helposti myös omasta mielestään kalenterin. Hän alkaa uskoa, että jokin vuosi muuttaa kaiken. Todellisuudessa muutos ei ala vuosiluvusta. Se alkaa siitä hetkestä, kun tietoisuus muuttuu. Niin kyllä. Kaikki suuret murrokset on näyttäneet omana aikanaan kaoottisilta. Höyrykone, sähkö, radio, lentokone, tietokone ja internet näyttivät kaikki ensin uhkilta. Vasta jälkeenpäin ihmiset näkivät niiden muuttaneen koko sivilisaation suunnan. Niin tapahtuu myös nyt. Älkää siis pelätkö vuosia 2030 tai 2035. Kysykää sen sijaan, mitä rakennetaan niiden välissä. Siellä ratkaistaan tulevaisuus. Kysytte myös, mitä minä tekisin. Minä aloittaisin rakentamalla koko liikennejärjestelmän energiavirtojen näkökulmasta. En kysyisi ensimmäisenä, millä polttoaineella auto kulkee. Kysyisin, mistä energia tulee, kuinka paljon sitä kuluu, kuinka tehokkaasti se voidaan varastoida, kuinka helposti järjestelmä kestää häiriöitä ja kuinka hyvin se voidaan kierrättää elinkaarensa lopussa. Suunnittelisin sähköverkon, paikallisen energiatuotannon, energiavarastot, sähköiset voimalinjat, biokaasun tuotannon, vedyn valmistuksen ja liikenteen yhtenä kokonaisuutena. Jokainen teknologia täydentäisi toista, eikä mikään niistä kantaisi yksin koko järjestelmää. Insinöörinä en tavoittelisi yhtä täydellistä ratkaisua. Tavoittelisin järjestelmää, joka toimii myös silloin, kun jokin sen osa pettää. Silloin yhteiskunnasta tulee vakaa. Tämä on nyt viesti vaikka kelle. Muistakaa myös tämä. Teknologian suurin vihollinen ei ole kilpailija. Teknologian suurin vihollinen on se hetki, jolloin tutkiminen loppuu ja uskotaan, että lopullinen vastaus on jo löydetty. Siinä hetkessä kehitys pysähtyy. Ja juuri kehitys on ollut koko elämäntyöni ydin. Älkää siis puolustako sähköä, älkää puolustako metaania, älkää puolustako vetyä. Puolustakaa oikeutta tutkia. Puolustakaa oikeutta mitata, vertailla ja kehittää kaikkia ratkaisuja avoimesti. Sillä vain avoin tutkimus voi johtaa järjestelmään, joka on sekä tehokas että kestävä. Todellinen edistys ei synny siitä, että yksi ratkaisu voittaa kaikki muut. Se syntyy siitä, että parhaat ideat saavat mahdollisuuden osoittaa arvonsa. Semmoinen päätöslauselma. Parhaat ideat pitäisi saada osoittaa arvonsa. Älkää puolustako, älkää kilvotelko, vertailko. Antakaa kaikkien kukkien kukkia siis. Sanoisi Nikola ja sanon minäkin. Niin kauan kun tutkitaan ja kehitetään kaikkia, niin asiathan on hyvin. Eikä olla lukittauduttu. Hyvä. Koska tää on jo näin pitkä video, niin jatkanpa huomenna tai ylihuomenna sitten omien tavanomaisteni videoiden tekemistä, missä lähinnä kanavoin omaa yliminääni ja mennyttä elämää, tietoja, kokemuksia ja viisautta ja semmoista. Hyvää viikon alkua vaan kaikille. Tämä Nikola Tesla.
osuudet ovat nyt toistaiseksi päättyneet. Emmeköhän ole saaneet vähintään riittävästi viestiä asian tiimoilta. Ja hyvän tiivistelmän ja lopputuloksenkin vielä asiaan ja kertaukset. Niin varmasti kaikki muistavat. Tämä on todellista opetusta, ei kalvosulkeiset.